Terve kaikille. Mä oon Patrakan Roosa tuolta liikenne- ja viestintäministeriöstä, niin kuin AP tässä jo esittelikin. Joo, hei, mä oon Laitala Emilia valtiovarainministeriöstä. Joo, ja me tosiaan kerrotaan esteettömyysdirektiivistä ja sen kansallisesta täytäntöönpanosta täällä tänään. Ja tämän esteettömyysdirektiivin tavoitteenahan on lähentää tätä sisämarkkinoiden sääntelyä tiettyjen tuotteiden ja palvelujen esteettömyysvaatimuksien osalta. Ja tavoitteena on sitten parantaa erityisesti vammaisten henkilöiden itsenäisen asioinnin mahdollisuuksia ja yhdenvertaista osallistumista yhteiskuntaan, mutta kuten varmasti kaikki tietää, niin esteettömyysvaatimukset tukee myös sitten paljon muitakin ryhmiä kuin pelkästään vammaisia käyttäjiä. Ja tämän direktiivin taustalla on EU:n vammaisstrategiat ja YK:n vammaisyleissopimus. Tästä aikataulusta, eli eletään nyt jännittäviä ajankohtaisia aikoja tämän osalta, eli ollaan vähän myöhässä tässä täytäntöönpanossa, mutta tällä viikolla on sitten tuolla talousvaliokunnassa käsittelyssä tämä hallituksen esitysluonnos, eli tosiaan pitäisi ihan piakkoin sitten eduskunnasta tulla lakipaketti ulos, mutta ollaan tosiaan kansallisesti hieman tässä myöhässä, eli tämän vuoden kesäkuun loppupuolella olisi tullut saattaa voimaan tämä direktiivi, ja nyt tosiaan on tarkoitus, että tulee sitten voimaan mahdollisimman pian. Näissä vaatimuksissa on aika pitkä siirtymäaika ja soveltaminen alkaa sitten kesäkuussa 2025. Eli muutama vuosi sitten toimijoilla aikaa varautua näihin muutoksiin ja uudistuksiin. Tämä sisältää myös siirtymäaikoja, ja näitä siirtymäaikoja on sitten jopa vuoteen 2030 asti. Eli esimerkiksi palvelusopimukset, jotka on ennen tätä soveltamisen alkamista tehty, niin ne voi sitten jatkua ennallaan tuohon 2030 asti. Soveltamisalasta. Eli tätä tosiaan sovelletaan sekä yksityiseen että julkiseen toimijaan, kun nämä tuotteet tuodaan markkinoille tai palveluja tarjotaan kuluttajille. Eli sitten saavutettavuusdirektiiviin nähden, niin tulee sitten tämä yksityissektori myös mukaan soveltamisalaan. Nämä tuotteet, jotka tähän direktiivin soveltamisalaan kuuluu, niin on seuraavat. Eli tietokoneet, itsepalvelupäätteet ja näistä itsepalvelupäätteistä sitten maksupäätteet ja tähän soveltamisalaan kuuluvien palvelujen tarjoamiseen käytettävät pankki- ja lippuautomaatit sekä lähtöselvitysautomaatit. Lisäksi sähköisen viestinnän palveluihin käytettävät laitteet, eli esimerkiksi älypuhelin ja modeemi, ja sitten audiovisuaalisiin sisältöpalveluihin käytettävät laitteet, eli digibox ja digi-TV tai äly-TV esimerkiksi. Sitten sähköisten kirjojen lukemiseen tarkoitetut laitteet niin tulee myös sitten olla jatkossa esteettömiä. Sitten näistä palveluista, mitä tässä säännellään, eli sähköisen viestinnän palvelut ja näihin audiovisuaalisiin sisältöpalveluihin pääsyn tarjoavat palvelut, mikä on hirveä sana hirveä, mutta käytännössä tarkoittaa vaikka Yle Areenaa tai muita vastaavia suoratoistopalveluja tai vaikka sähköistä ohjelmaopasta. Sitten on liikenteeseen liittyvät palvelut ja liikenteestä sitten lentoliikenne, linja-autoliikenne, rautatieliikenne ja vesiliikenne, eli koko kirjo sitten siellä mukana. Sitten digitaaliset palvelut, josta sitten Emilia tarkemmin verkkokaupan osalta tulee tänään kertomaan. Sieltä erityisesti sähköiset liput ja sen koko lipunostoprosessin tulee olla saavutettava. Sitten matkustustieto tulee olla saavutettava ja myös sitten reaaliaikainen matkustustieto niin tulee tarjota saavutettavasti. Lisäksi tähän kuuluu kuluttajapankkipalvelut ja sähköiset kirjat sekä niiden käyttämiseen tarkoitetut ohjelmistot. Ja tosiaan tämä verkkokauppa, mikä täällä tänään myös aiheena. Lisäksi tähän sähköisiin viestintäpalveluihin lukeutuu myös sitten tämä hätänumeroon vastaaminen, eli se tulee myös sitten jatkossa toteuttaa esteettömästi. Rakennetun ympäristön osalta on sellainen tilanne, että siinä on sitten kansallista liikkumavaraa ja jäsenvaltiot päättää sen soveltamisen tältä osin. Esteettömyysdirektiivissä nuo rakennettua ympäristöä koskevat vaatimukset on liitteessä 3 ja tähän nyt
valmisteltuun ja käsittelyssä olevaan hallituksen esitykseen ei tosiaan tätä rakennettua ympäristöä koskevaa sääntelyä sisälly. Ja ympäristöministeriö sitten tältä osin jatkaa vaikutusten arviointia. Ja tavoitteena tässä on sitten löytää tarkoituksenmukainen ja kustannustehokas tapa varmistaa, että rakennetun ympäristön esteettömyys näitä palveluja tarjotessa. Eli siltä osin työ on vielä käynnissä. Ollaan valmisteltu valtioneuvostossa yksi yhteinen hallituksen esitys, johon sitten useat ministeriöt ovat osallistuneet valmisteluun. Ja yhteensä 6 lakia on tässä nyt samassa paketissa. Ja yksi uusi laki säädetään, joka on laki eräiden tuotteiden esteettömyysvaatimuksista, ja sitten muutoksia tulee 5 olemassa olevaan lakiin. Eli markkinavalvontalakiin, jotta sitten näitä tuotteiden esteettömyysvaatimuksia voidaan myös tarkoituksenmukaisesti valvoa. Digipalvelulakiin, siitä muutetaan, että säädetään näistä esteettömyysdirektiivin vaatimuksista digitaalisten palvelujen osalta siellä. Sähköisen viestinnän palvelulaki, ja sitä muutetaan siten, että sitten sähköisten viestintäpalvelujen ja näiden AV-sisältöön pääsyn tarjoavien palvelujen esteettömyysvaatimukset löytyvät sieltä. Laki liikenteen palveluista, niin säädetään tätä henkilöliikennettä koskevista vaatimuksista tarjota esteettömyystietoa. Ja sitten lakiin hätäkeskustoiminnasta lisätään tämä hätäviestiin vastaaminen, eli sen tulee olla esteetöntä, eli tulee sitten tarjota myös hätäviestinnässä reaaliaikainen tekstitys ja videon käytön mahdollisuus. Kansallisesta liikkumavarasta vielä tämän direktiivin osalta. Eli ollaan kansallisesti pitäydytty tämän direktiivin laajuudessa. Eli kuten tuossa alkuunkin totesin, niin tavoitteena on harmonisoida tätä sisämarkkinoiden sääntelyä, joka sitten johtaa siihen, että vaatimusten tulee olla myös yhteneviä jäsenmaissa, jotta sitten tähän sisämarkkinatavoitteeseen päästään. Erityisesti kuitenkin tuon digipalvelulain osalta on käytetty kansallista liikkumavaraa esimerkiksi näiden saavutettavuusvaatimusten, eli tämän standardin EN 301549 kanssa, jotta sitten, ja tämän saavutettavuusselosteen osalta, jotta sitten sääntely olisi kansallisesti yhdenmukaista. Ja ei olla tehty kansallisia laajennuksia ainakaan tässä kohtaa, eli tosiaan pitäydytty siinä, mitä direktiivissä edellytetään. Ja tämä toki tarkoittaa sitä, että työtä saavutettavuuden ja esteettömyyden varmistamiseksi tulee jatkaa tämän vammaisyleissopimuksen mukaisesti ja lainsäädäntötoimin, mutta myös muilla tavoin. Eli työ ei suinkaan tähän sitten lopu. Sitten toimijoita varmasti kiinnostaa tämä, eli esteettömyysdirektiivissä on 2 mahdollisuutta poiketa näistä esteettömyysvaatimuksista. Ja tosiaan poikkeaminen on vain siinä määrin mahdollista, kun nämä käsillä olevat tilanteet tulee voimaan. Eli jos tämä soveltaminen aiheuttaa kohtuuttoman rasitteen tälle talouden toimijalle tai palvelun tarjoajalle, niin siinä määrin, kun tämä kohtuuton rasite sitten tulee kyseeseen, niin siinä määrin esteettömyysvaatimuksia ei tule soveltaa. Tai jos sitten tämä soveltaminen aiheuttaa tuotteen tai palvelun perusteellisen muutoksen, niin siltä osin, kun tämä perusteellinen muutos tapahtuu, niin myöskään vaatimuksia ei tarvitse noudattaa. Tästä direktiivissä on sellainen rajaus, jossa tosiaan kansallisestikin ollaan pitäydytty, eli nämä vaatimukset ei koske mikroyrityksiä just näiden palvelun tarjoamisen osalta. Ja tuotteiden osalta sitten mikroyrityksillä on helpotuksia esimerkiksi tässä dokumentoinnissa. Ja mikroyrityksellä tässä direktiivissä tarkoitetaan tällaisen komission suosituksen mukaista direktiiviä, eli sellainen yritys, jonka palveluksessa on alle 10 työntekijää ja jonka vuosittainen liikevaihto on enintään 2 miljoonaa, tai tämä taseen loppusumma on enintään 2 miljoonaa. Ja tässä vielä huomioisin liikenteen palvelujen osalta, että sitten kaupunki- ja esikaupunkiliikenteen ja alueellisen liikenteen osalta vaatimukset on myös rajoitetummat, ja tämä johtuu siitä, että Suomessa
tämä kaupunki- ja alueellinen liikenne on julkisesti järjestettyä liikennettä, johon sitten nykyiselläänkin soveltuu nämä saavutettavuusvaatimukset tuolta digipalvelulaista. Ja esteettömyysdirektiivin osalta sitten vaatimukset koskee vuorovaikutteisia itsepalvelupäätteitä, eli näitä tuotteita. Sitten vaikutuksista. Näiden direktiivin kokonaistaloudellisten vaikutusten on arvioitu olevan noin 146 miljoonaa euroa, ja tästä sitten suurin osa kohdistuisi verkkokaupoille, ja verkkokaupoille kohdistuva osuus olisi noin 70 miljoonaa, ja toinen merkittävä osa on sitten, eli tuo 40 miljoonaa kohdistuisi tähän jatkuvaan ylläpitoon ja kouluttamiseen kaikkien toimijoiden osalta arvioituna. Ja nämä on tällaisia kertaluonteisia kustannuksia ja jatkuvan kehittämisen kustannuksia, mitä tämä arvio koskee. Ja tosiaan direktiivi tulee aiheuttamaan kustannuksia sitten etupainotteisesti ja kertaluonteisina kustannuksina. Tässä kohtaa toki, vaikka tässä nyt on pelkät taloudelliset vaikutukset huomioituna, niin toki myös on positiivisia vaikutuksia, eli toki saavutettavuuspalveluissa ja tuotteissa niin luo erilaisia mahdollisuuksia toimijoille, eli ei ole pelkkiä kulueriä, vaan myös toki sitten hyötyä, mitä siitä saadaan. Sitten tästä valvonnasta vielä ennen kuin päästään Emilian ääneen. Eli tässä hallituksen esityksessä on päädytty tällaiseen valvonnan jakoon, jossa sitten Etelä-Suomen aluehallintoviraston saavutettavuusvalvonnan yksikkö valvoisi näitä digitaalisten palvelujen saavutettavuutta. Eli kuten nykyiselläänkin, niin ESAVin valvonnassa olisi nämä digitaaliset palvelut. Ja sähköisen viestinnän palvelujen ja liikenteen palvelujen osalta valvonta olisi sitten Liikenne- ja viestintävirasto Traficomissa, kuten myös sitten tämä tuotteiden markkinavalvonta. Ja jatkossa näiden tehtävien yhdistäminen voi olla tarkoituksenmukaista, ja tästä ollaankin käynnistelty selvitystä, että miltä mahdollisesti tulevaisuudessa tämä valvontakenttä sitten tulee näyttämään, mutta nyt ainakin alkuun tällaisella jaolla lähdetään liikenteeseen. Ja sitten vielä tuohon hätäilmoitukseen vastaaminen, niin sitä valvoo sitten sisäministeriö, jolle myös hätäkeskustoiminta kuuluu, niin heillä. Mutta sitten tähän verkkokauppaa koskevaan osaan, Emilia, ole hyvä. Kiitos. Joo, eli koska tänään aiheena on tarkemmin sitten vielä verkkokauppa, niin me otettiin sitten tähän verkkokauppa tälleen erityistarkasteluun, että kerron hieman siitä, että mitä vaatimuksia käytännössä nyt sitten verkkokaupan toimijoille olisi tästä tulossa esteettömyysdirektiivin johdosta. Mä tuun siis julki-ICT-osastolta VM:stä, missä on tämä laki digitaalisten palvelujen tarjoamisesta jo tällä hetkellä. Eli siitä näkökulmasta sitten ollaan oltu VM mukana tässä direktiivin implementoinnissa. Ja taustaksi vielä tästä digipalvelulaista, eli siellä jo nyt säädetään digitaalisten palvelujen saavutettavuudesta. Taustalla on tämä niin kutsuttu saavutettavuusdirektiivi, mikä on nyt ollut jo joku sen vuoden voimassa. Ja silloin tosiaan aikoinaan kansallisesti laajennettiin näitä saavutettavuusvaatimuksia silloin koskemaan osaa yksityisen sektorin digitaalisia palveluja. Esimerkiksi pankkipalveluilla on jo nyt saavutettavuusvaatimuksia. Tällä lain määritelmällä digitaalisella palvelulla tarkoitetaan siis verkkosivustoa tai mobiilisovellusta sekä niihin liittyviä toiminnallisuuksia. Ja tämä määritelmä edelleen pitää, eli kun puhutaan digitaalista palvelusta, niin tämä on se, mistä sitten käytännössä puhutaan. No miten sitten esteettömyysdirektiivi on implementoitu tuonne digipalvelulakiin? Silloin saavutettavuusdirektiivin implementoinnin aikaan tunnistettiin jo se, että on tulossa tämmöinen esteettömyysdirektiivi tietyn ajan kuluttua, ja siellä hallituksen esityksessä vähän ennakoitiin, että se voitaisiin sitten tänne digipalvelulakiin implementoida. Ja näin sitten ollaan tehty.
implementoida siis näiden digitaalisten palvelujen osalta. Tässä on hyvä huomata se, että mikä on hämmentänyt ja aiheuttanut paljon haasteita tässä implementoinnin vaiheessa on se, että esteettömyysdirektiivin kansallisessa suomennoksessa ei puhuta sanaakaan saavutettavuudesta. Siellä puhutaan pelkästään esteettömyydestä, mutta tässä ihan kansallisen yhteneväisyyden vuoksi ollaan edelleen pitäydytty tässä saavutettavuus, esteettömyys terminologiassa. Eli käytännössä kun puhutaan siellä esteettömyysdirektiivissä olevista digitaalisista palveluista, niin kansallisesti ollaan tarkoitettu sitten saavutettavuutta. Eli siinä on ollut hieman sellaista niin kuin, haastetta tässä terminologiassa, mutta se on edelleen se, missä myös pitäydytään näiden yksityisen sektorin digitaalisten palvelujen saavutettavuusvaatimusten kanssa. Se esteettömyysdirektiivi sisältää sääntelyä digitaalisille palveluille siltä osin, kun niitä tarjotaan kuluttajille. Eli tämä on rajattu kuluttajille tarjottaviin digitaalisiin palveluihin. Ja ne, mitä nämä palvelut on, niin on henkilöliikennepalvelut, sähkökirjat, verkkokaupan palvelut, pankkipalvelut sekä sitten audiovisuaalisiin sisältöpalveluihin pääsyn tarjoavat palvelut ja viestintäpalvelut. Käytännössä nyt olisi tarkoitus tehdä niin, tai miten on nyt eduskuntaan laki viety, että digipalvelulakiin lisättäisiin uusi 3a-luku. Ja tätä uutta lakia sitten sovelletaan näihin edellä mainittuihin palveluihin. Ja lisäksi sovelletaan voimassa olevaa 3 lukua. Ja se johtuu ihan siitä, että tuolta esteettömyysdirektiivissäkin on sanottu, että nämä esteettömyysdirektiivin sisältämät vaatimukset digitaalisille palveluille on yhdenmukaisia sen saavutettavuusdirektiivin kanssa, mutta ne eroaa esimerkiksi seurannan, raportoinnin sekä poikkeamisen osalta. Eli siellä on osittain samaa, mutta sitten esteettömyysdirektiivistä tulee tiettyä. Me ollaan kansallisesti puhuttu siitä lisäsääntelystä, mikä sitten implementoidaan tuonne 3a-lukuun. No sitten hieman tarkemmin tuosta verkkokaupan määritelmästä. Digipalvelulaissa verkkokauppa on nyt määritelty. Eli siellä verkkokaupan palvelulla tarkoitetaan digitaalista palvelua, jossa voidaan tehdä kuluttajansuojalain 6 luvun 7 pykälän tarkoittamia etämyyntisopimuksia. Ja tämä tavallaan kuluttajasuojalain tarkoittama etämyyntisopimus on aika lailla yksi yhteen siellä, että mitä siellä esteettömyysdirektiivissä verkkokaupan palvelulla tarkoitetaan. Ja silloin, kun sitä nimenomaan tarjotaan digitaalisena palveluna. Eli käytännössä kyseessä on verkkokauppa, mikäli siitä tarjotaan etäpalveluna sähköisessä muodossa, verkkosivustoilla ja mobiililaitepohjaisina palveluina kuluttajan omasta pyynnöstä kuluttajasopimuksen tekemiseksi. Ja tuolla ei ole väliä, että onko tämä kuluttajasopimus maksullinen vai maksuton, että vaihtaako raha omistajaa. Mikäli siellä joku kuluttajasopimus tehdään, niin silloin tässä kyseessä on verkkokauppa ja palvelun täytyy sitten olla saavutettava. Käytännön velvoitteet verkkokauppaan. Tosiaan näistä verkkokaupan vaatimuksista säädettäisiin tuolla digipalvelulain 3a-luvun 10 c-pykälässä, kuten myös näiden kaikkien muidenkin. Tämä, kuten Roosa tuossa jo äsken mainitsi, niin ei sovellu mikroyrityksiin. Mutta toki tässä niin kuin kannustetaan mikroyrityksiä myös huomioimaan saavutettavuutta ja siellä esteettömyysdirektiivissä kanssa on semmoista niin kuin, tavallaan, että kannustetaan, että mikroyritykset myös huomioisivat näitä, mutta lain tasolle sitä vaatimusta ei nyt ole tuotu. Käytännössä, kun palveluntarjoaja tarjoaa näitä digitaalisia palveluja, niin sen täytyy huomioida nämä saavutettavuusvaatimukset
ja lisäksi sitten esteettömyysdirektiivin lisävaatimukset. Ja kerron näistä tässä jäljempänä. Eli nämä saavutettavuusvaatimukset on siis tuolla saavutettavuusdirektiivissä ja esteettömyysdirektiivissä samat. Eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että palveluntarjoajan täytyy varmistaa digitaalisten palvelujen sisällön havaittavuus, ymmärrettävyys, käyttöliittymien ja navigoinnin hallittavuus ja toimintavarmuus saavutettavuusvaatimusten mukaisesti. Eli kaikki nämä 4 perusperiaatetta nyt on sekä siellä saavutettavuusdirektiivissä että nyt tässä esteettömyysdirektiivissä. Käytännössä nämä saavutettavuusvaatimukset on tämä EN 301549 standardi, jota sitten tullaan soveltamaan yhtä lailla julkisen sektorin että yksityisen sektorin toimijoiden digitaalisiin palveluihin. Palveluntarjoajan täytyy sitten julkaista saavutettavuusseloste, jossa kuvataan tämä digitaalinen palvelu, eli mistä palvelusta on kyse, ja sitten kuvataan, että millä tavalla nämä saavutettavuusvaatimukset on toteutettu. Eli tässä tavallaan yhdenmukaistetaan myös sitä, että jos kuluttaja menee digitaaliseen palveluun, niin tavallaan se saavutettavuusseloste on sitten yhdenmukainen, riippumatta meetkö julkisen sektorin vai yksityisen sektorin digitaaliseen palveluun. Siellä esteettömyysdirektiivissä on sitten semmoinen liite, jossa puhutaan lisävaatimuksista. Ja nämä lisävaatimukset sitten ulottuisi näihin tiettyihin palveluntarjoajiin. Ja tässä on sitten päädytty siihen, että näistä lisävaatimuksista annettaisiin asetus. Ja kyseessä olisi asetus saavutettavuusvaatimuksista eräille digitaalisille palveluille. Ja tämä asetuksen 5. pykälä sisältäisi lisävaatimuksia myös verkkokaupan palveluille. Ja sen asetuksen mukaan verkkokaupan palveluntarjoajan täytyy antaa siellä verkkokaupassa olevien tuotteiden ja palvelujen esteettömyydestä tietoa, jos kyseisistä palveluista vastuussa oleva talouden toimija on toimittanut nämä tiedot. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että verkkokaupalla on korostunut vastuu tarjota se tieto asiakkaalle, mikäli se on tämän tiedon saanut. Se ei velvoita verkkokaupan toimijaa sitä niin kuin, kaivelemaan erikseen, mutta mikäli se tiedon on saanut, niin sen täytyy sitten se asiakkaalle tarjota. Tässä, mitä Roosa mainitsi näistä poikkeamisista, niin nämä yhtä lailla on sitten sisällytetty tänne digipalvelulakiin ja digitaalisten palvelujen tarjoamiseen. Ja on hyvä huomata se, että täällä on muutama poikkeusperuste, mutta niihin pystytään tai voidaan vedota vain siinä tapauksessa, mikäli nämä suhteellisen tarkastikin rajatut lain määritelmät tulee sitten voimaan. Eli voidaan poiketa kohtuuttoman rasitteeseen perustuen, eli käytännössä mikäli palveluntarjoaja voi osoittaa vaatimusten toteuttamisen aiheuttavan sen toiminnalle kohtuuttoman rasitteen, niin tällöin tästä saavutettavuusvaatimuksista voitaisiin tietyiltä osin esimerkiksi poiketa, mutta hyvä huomata, että sieltä esteettömyysdirektiivistä tulee suhteellisen tarkkaa semmoista arviointia, että mihin nojaten sitten palveluntarjoajan täytyy tätä arviointia tehdä. Eli siellä tehdään muun muassa semmoista kustannushyötyanalyysiä ja sitten tavallaan tehdään sitä arviointia, että se täytyy suhteellisen tarkkaan sitten tehdä, jotta tämä tulisi kyseeseen. Ja sitten toisaalta taas tämä perusteellinen muutos, mikäli palveluntarjoaja voi osoittaa, että näiden saavutettavuusvaatimusten noudattaminen aiheuttaa sen digitaaliselle palvelulle sellaisen muutoksen, jonka seurauksena palvelun perusluonne muuttuisi perustavanlaatuisesti. Niin tällöin voidaan sitten tietyissä tapauksissa näistä saavutettavuusvaatimuksista poiketa. Ja valvontaviranomaisena tosiaan Etelä-Suomen aluehallintovirasto jatkaa ja virasto tosiaan antaa neuvontaa
valvoo saavutettavuusvaatimusten noudattamista ja käsittelee saavutettavuuskanteluita. Mikäli joku henkilö toteaa, että nyt ei saavutettavuus ole kunnossa, niin voi tehdä saavutettavuuskantelun sitten virastolle ja he tutkivat asiaa. Ja mikäli digitaalinen palvelu ei täytä saavutettavuusvaatimuksia, niin palveluntarjoajan on ilmoitettava näistä puutteista ja korjaavista toimenpiteistä valvontaviranomaiselle ja muutoinkin sitten toimittava yhteistyössä viranomaisen kanssa. Tästä lopuksi tästä täytäntöönpanosta. Kuten Roosa totesi, tätäkin lakia sovelletaan 28. päivästä kesäkuuta 2025. Ja tähän poikkeamana on palvelusopimukset, jotka on tehty ennen tätä kyseistä päivää. Voidaan jatkaa entisellään, kunnes niiden voimassaolo päättyy, mutta ei kuitenkaan pidempään kuin 5 vuotta mainitusta päivämäärästä. Eli 2030 on sitten siellä se viimeinen päivämäärä näiden palvelusopimusten osalta, minkä jälkeen täytyy sitten uusien palvelusopimusten olla saavutettavuusvaatimukset huomioituna. Ja ehkä vielä tiedoksi, että ei sovelleta sellaisiin verkkosivustojen ja mobiilisovellusten sisältöihin, jotka on arkistoitu ennen tätä kyseistä päivää. Ei sovelleta valmiiksi tallennettuun aikasidonnaiseen mediaan, joka on julkaistu ennen tätä kyseistä päivää, eikä sellaisiin verkkosivustoissa ja mobiilisovelluksissa oleviin toimisto-ohjelmien tiedostoihin, jotka on julkaistu ennen tätä kyseistä päivää. Ehkä se, mikä tästä nyt, jos jotain tästä esityksestä jää mieleen verkkokaupan toimijoille, niin on se, että nyt on semmoinen reilu 2 vuotta aikaa, onko se reilu 2,5 vuotta aikaa, kunhan toivottavasti saadaan laki pian voimaan, niin nyt on semmoinen hyvä aika alkaa miettimään, että onko meillä tämmöinen verkkokaupan palvelu, mitä vaatimuksia meidän täytyy sitten noudattaa ja millä tavalla ne täytäntöön pantaisiin. Eli käytännössä tuo 28. päivä kesäkuuta 2025 on semmoinen, jolloin ne saavutettavuusvaatimukset täytyy olla toteutettuna. Eli ei siten, että silloin aletaan miettimään, että mitäs me tehdään, vaan käytännössä nyt on erittäin hyvä hetki alkaa sitten selvittämään, että miten sitten saadaan saavutettavuusvaatimukset tehtyä. Mutta kiitos meidän puolesta. Kiitos. Ja tässä on vielä yhteystiedot, jos tämän tilaisuudenkin jälkeen tulee jotain kysyttävää, niin voi aina olla yhteyksissä.